Mutta mikä siinä on se tavallaan sun näkemyksen mukaan se houkutus, se valtavan suosion sitten ikään kuin resepti, ja onko se oikeasti sellaista, joka tarvitaan tai halutaan Euroopassa? Toi on itse asiassa aika hyvä kysymys niin kuin sinänsä, että koska niin kuin Jenkeissähän tämä on nimenomaan tullut täyttämään tarvetta, koska online gambling ei ole Jenkeissä sallittu, niin, mutta että tähän Daily Fantasyin pystyy rahansa iskemään any given Sunday ja pari kertaa maanantaina. Että mutta että sitten, että mitenkä ne menee rinnakkain, vedonlyönti ja Daily Fantasy, niin se on niinku käytännössä vielä niinku iskemätöntä maata. Se on niinku erilainen tapa kannustaa urheilutapahtumassa käytännössä, että sä et enää kannustakaan joukkuetta, vaan kannustat pelaajia. Että keräät ja niin ja niin itse manageri, niin, virtual niin, manager, niin että pystyy niinku pikkasen ottaa niinku manageri hommaa siihen tassuun, mutta että niinku tämä fantasy kulttuuri on kuitenkin niinku Jenkeissä ylipäätään se on niinku hyvin kehittynyttä, että se on joskus 80-90-luvun taitteesta baseball ennen kuin oli nettiä olemassa, niin äijät niinku katteli aina tuosta seuraavan päivän Washington Postista, että paljonko oli RBIs ja runsia ja home runs ja paino tuolla lyijärillä ylös, että enemmän niinku sellaista romanttista hommaa. Mutta että niinku sellaisesta niinku nörttien pienestä hommasta se on sitten pikkasen. Ja tämä on se sitten, mitä on mennyt, tämä oli ennuste, mutta tämä on nyt toteutunut, että tämä daily fantasy sports on nyt mennyt ohitse, että tämä ikään kuin tämä Nevadan laillista sitten ikään kuin vedonlyöntitoimintaa, että nyt tämä 4 miljardin raja on nyt rikottu, että raju kasvu sitten vain muutamassa vuodessa, että mikä siinä sun mielestä on se syy? Siis yksi on nimenomaan tämä, että tulee täyttämään vedonlyönnin paikan, ja toisekseen tuossa on helvetisti rahaa takana, että markkinoidaan niin paljon, että niinku käy ESPN 250 miljoonaa on se joo, ja niinku yhteistyösopimukset NFL ja NBA ja NHL ja kaikki niin käytännössä ollaan niinku kerätty niin paljon viisiä rahaa, että ei enää niinku mahu edes iskee enempää markkinointiin, että siis lyödään reippaasti propagandaa, ja ihmiset tarvii niinku gamblers ton fiksinsä, ja tällähän se helposti ja ehkä jopa puolivaillisestikin onnistuu. Nimenomaan puolilaisesti, niin, että nimenomaan, että nyt kun tämä FanDuel on tehnyt DraftKingsista ostotarjouksen, niin DraftKings nimenomaan pelkää tätä niin kuin, näitä laillisia asioita, että niin kuin mitenkä esimerkiksi niin kuin New Yorkin markkina pysyy auki. Se on niin kuin yksi helvetin iso. Että se että niinku tää varmasti tulee niinku hyvin niinku mikroskoopin alle Jenkeissä jossain vaiheessa, että edelleenkö tää niinku ekskluudataan siitä mikä act nyt aikanaan 2007 olikaan, koska niin että vielä niinku 2007 niin pelattiin pelkkää kausimuotoista fantasiaa. Siinä ei pyörinyt merkittävät rahat, koska kausimuotoisessa tietenkin rahojen kierto on paljon hitaampaa, mutta että päästään joka päivä painaa, niin rahat kiertää jatkuvasti, ja
käyrät nousee. Joo. Ja erittäin hyvä analyysi. Ja toinen asia, joka on mielenkiintoinen näistä luvuista, on se, että tutkimuksen mukaan vain 1% niistä pelaajista oikeasti voittaa systemaattisesti. Tämä on ikään kuin hyvin professionally driven. Että se on pieni ryhmä, joka oikeasti, joka on mielenkiintoinen ilmiö. Kysymys kuuluu, että onko tällaista halutaan kuin Eurooppaan tai ei? Mulla olisi pieni välihuuto tuohon, että tästä on kuitenkin vielä niin kuin hyvin niin kuin pientä näyttöä. Että ei ole kuitenkaan, tämä ei ole vielä nyt ollut isolla kuitenkaan kuin pari vuotta, että se niin kuin se aikajänne ei ole mun mielestä vielä riittävän pitkä, että pystyttäisiin niin kuin dumaamaan se asia, että pelkästään yksi pinna voittaa. Ehkä niin kuin jotain tutkimuksia on tehty, mutta että saadaanko niin kuin vielä niin kuin riittävästi tutosta. Tällaista mä oon lukenut, se voi olla vähän, mutta tällaista mä oon lukenut. Joo. Niin, no. Ole hyvä. Rikulle suoraan kysymys, että niin esimerkiksi online pokerissa, kuinka moni voittaa? Niin, että se, mutta että tämä on niin paljon kehittyneempi niin. Markkina. Niin. Että mä niin epäilen, että niin se niin todennäköisesti kyllä niin menee siihen, että niin mitä enemmän peli kehittyy ja markkina kehittyy, niin pokerin vedonlyönti sama juttu. Että niin vedonlyönnissä varmaan nykyään ei voita varmasti läheskään prosentti, mutta pokerissa saattaa ehkä vielä se yksi pinna voittaa, ehkä. Mm.